No, kertokaa, miten nyt meni. Ihan hyvin. Siihen tuli eka se nainen silleen, no niin, mitä tätä alkaa, että lähtekää menee. Joo. Nyt kun sitä vartet, sit vartet tulee 5 minuutin päästä. Eka siihen tuli se tyyppi, se, joka se on se toimitusjohtaja. Toimitusjohtaja, tuli joo. siihen ottaa meistä kuvia, mä että joo Okei. vittu. Sitten siihen tulee noi ämmä sille, no niin lähdetään mennä sitten jotain tönää mua siinä. Okei, nyt voisin ehkä lähteä. Meistä otettiin kuvat, mitkä lähetetään poliisille ja hän toivoo, että sitten kun me lähdetään opiskelemaan, niin hän lähettää ne meidän tuleviin opiskelupaikkoihin. Ja toivoo, että me ollaan ylpeitä. Ja mä sanoin, että mä en ole ylpeä, jos oli huono kuva, toivottavasti oli hyvä. Niin se on tärkeetä. Ei kai saanut muista kuvaa, koska mä tein näin. Niin. Joo. Me poseerattiin, kun ne kuitenkin otti. Niin. Mä en halunnut. Meistä ottanut kuvia. Ai joo, te olette vähemmän tärkeitä. No te lähitte niin helposti. Mikäs kengät sulla on jalassa? Niin. Tekonahka, et siinä saa ihan yhtä kaunista. Siis onks ne oikeesti siitä sanaa? Joo. Niille ei mitään muut oikeesti sanottavaa kuin jostain tekonäkökengistä. Tytöt, tämä on kauppa, täällä ei tehdä mitä vaan, tämä on kauppa. Ulos siitä joudutte poliisin hoiviin. Eikö sana kuulu, vai eikö huvita vastata? Moi, yksi konnitappekka, minkkipipo, 40 €. Tapetaan pari minkkiä, et saada pipo, mikä tuottaa 40 €. Niin, mut hei, mitkä fiilikset jäi nyt tuun uuden performanssiryhmän ekasta tempauksesta? Yes. Poliisei tuli vaan hauskoin myymälä. Ja mulla oli jalat kyllä niin puutuneet, vaikka se olisi mut repinyt, niin mä en olisi siihen niin nopeasti päässyt. Niin. Joo, mä ajattelin varmaan kaadi, jos mut revitään ylös, kun mulla jalat puutu siihen. Huono asento. Loistavaa. Lisää vaan kun niitä kuvia on, niin ei sillä enää mitään väliä.